Moikka kaikille! Seurakuntavaaleilla valittavat luottamushenkilöt tekevät isoja päätöksiä, eli kyse ei ole mistään keskustelukerhosta, vaan oikeasta yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta, ja siitä työstä maksetaan myös korvausta, eli massia. Näistä kirkkoasioista sulle ei tarvitse olla mitään yhtä valmista mielipidettä, mutta jos sulla on joku idea siitä, mitä kirkon toiminnassa voisi tehdä, esim. Laitetaanko seurakuntien varoja kirkkojen korjauksiin vai liikkakerhoihin lapsille ja nuorille, lähde kokeilemaan, tuu messi. Uusia näkemyksiä tarvitaan. No miten se sitten tapahtuu? No meininki on vähän sama kuin kunnallisvaaleissa. Eli joko sä meet ehdokkaaksi jo olemassa olevaan valitsijayhdistykseen, tai sit sä voit perustaa sun friendien kanssa ihan oman valitsijayhdistyksen, jos teillä on joku idea siitä, mitä pitäisi tehdä. Sä voit vaikuttaa näkyvästi. Nyt varmaan mietit, kuinka helppoa vaaleissa on päästä läpi. Esimerkiksi vuonna 2018 seurakuntavaaleissa ehdokkaan piti Helsingissä keskimäärin saada 43 ääntä ja joissain seurakunnissa läpipääsyyn riitti jopa 14 ääntä. Eli sukulaisille ja kavereille vaan koodii, niin sä oot kohta jo päättämässä asioista. Ja muista, jokainen mielipide on tärkeä, sulla on aika asettua ehdolle 15.9. mennessä. Tuu mukaan. Kelpo hyvä, pyhä, vähän niin kuin minä. En oo pyhä valitettavasti, mutta tuu sä mukaan just sellaisena kuin sä oot. Poikki!